lapsoset. Takahuoneeseen. Minkä takia? Mulla on paljon Homoja. Jee, me tullaan! Mihin me oikein ollaan menossa? me mennään Takahuoneeseen. Se on ihan tylsä paikka. hiljaa. Musta mies. Isma. Homoja. Panee raiskari Homoja. kerhosta hakeemme kyytiin vaan ei oo huolen häivää. Se autolla ajaa vaikka koko päivää. Yläikäraja on 30. ne vei. Isma. Opeta mieluiten Iiva. perseeseen. Päivällä Isma. lapsille sanoo. Avaa! Ovi auki!